Jotkut sanoo, että aamupala on päivän tärkein ateria. Toiset kiistää, moni ei kiinnosta. Mä sanon protskuu, litra vettä ja yksi lime heti kun herät. Tehty. Seuraavaksi suuntana mummola ja lämmin ruoka, joka maistuu aina. Aina skidinä mä sniikkailin täältä takakautta säikäyttää mummo. Nyt näyttääkin siltä, että marjat on kerätty, mutta täällä ihan parhaat karviaismarjat, mustaherukkamarjat, punaviiniherukka, ihan kaikki. Päivää. Kudaa. Herzlich willkommen. Mä lauletaan noita ihmisiä tuolla. Mä oon ottanut toivelauluista. Mänsälä mielessäin. Täytyy sitten tämmösiä iskelmiä, kun Mänsälä mielessään tai jotain muuta, niin kerrotaan itsekin, että melodiat jää takaraivoon. Kun muistat. Kellä kotiin on yksin oikeus osattaa vain siis. Ota ruokaa valmis. Leivi meni hierojalle. Sitten täällä on tarjolla. No onhan se teillä ollut kipeilypuunakin isäkin kanssa. Niin tämähän oli se oksa. Tässä te olette seissut molemmat. Näytin mun mummulle ja ukille haastattelun, joka me tehtiin tossa muutama päivä sit mun äidin kaa. Mä oon nyt haastatellut muutamia tyyppejä mun omaa podcastia. Ja äiti ajatteli, että olisi hyvää treeniä, jos mua haastateltais. Ja niinhän se oli. Jotain puhut siitä, että miten tää on muuttunut se sun tekeminen videoista ja sit videoihin ehkä pidempiä videoita ja sit sen taustalle ehkä enemmän jotain ajatusta. Niin mitä tää on 5 vuoden? Mulla on siis visioita kyllä. 5 vuoden päästä päivittäisessä kontaktissa katsojien, kavereiden, seuraajien kanssa. Ja mä haluan, että mulla on niin kuin, mä pystyn joka päivä antaa sillä, että mä pystyn tekemisellä vaikuttaa monen ihmisen elämään. Päivä jatkuu jalkapallokentällä. Tänään vuorossa keika.
että Jaamari Karvinen solmi Kokkolan kengän nauhat. Nyt saamme nähdä, aukeaneuvatko ovat kengän nauhat, ovatko ne liian löysät. Se nähdään seuraava. Moro kaikki! Moi vai, Jammu täällä taas, terve! Ja tänään kuvataan vähän vudisvideo. Ei nyt saa harvinaisen gorillainen blogi! Hyvä treeni. Hyvä treeni. Hyvä treeni. Yeah, bro! Mulla ei ole omaa autoa ja ehtona sille, että mä saan ajaa vanhempia autoja, on muun muassa Iisakin haku treeneistä. Mitä meni treenit? Hyvin meni. Kun mä teen punneruksia! No niin, ja moi